Kylläpä keitto maistuu. Tämä on hyvää. Niin on. Väärin. Se on todella hyvää. Niin on kyllä todella hyvä kokki. No, tämä nyt on vain tämmönen isoäidin vanha resepti. Mutta nyt se loppui. Nuolen vielä kulhon puhtaa. Oho, mitä sinä oikein teet? Voi ei, jäin jumiin. Minä yritän lepäsin pois kulhosta. Ai! Ei onnistu. Kolautanko sinua tällä päähän? Ei, Emelia sattuu. No lähdetään sitten lääkäriin. Ehkä hän osaa ottaa kulhon irti. Onneksi pääsin eroon siitä keittokulhosta. Kyllä kannatti käydä lääkärissä. Mutta mitä minä olen oikein taas tehnyt? Täällä sitä taas istutaan ja mietitään tekosia. Miksi piti hilata se Iidan lipputankoon? Ja miksi minua nyt sitä rangaistiin? Sen oli ihan hauska juttu. Hetkinen. Ikkuna.